kotona omenasiivous on siivoamassa, niin mä saan käyttää mun ruokatauon nimenomaan itseeni. Tää on äidin luksusta. Siivoaminen oli pitkälti mun vastuulla, ymmärrettävästikin. Alexander yrittäjänä tekee tosi pitkiä päiviä. Mä sitten kotona ollessa siivosin enimmäkseen, mutta kun mulla on lapset siinä, niin se on tosi vaikeeta. Sitten kun välillä olisi kiva vähän huilahtaakin ja tehdä omia juttuja, niin se meni vähän raskaaksi. Miksi ei anna ammattilaisten tehdä ja itse nauttia omasta ajasta, kun se on mahdollista? Vauva-arki on sen verran hetkistä, että siivoaminen, kyllä se tuo riitoja. Niin ehdottomasti siivouspalvelu, omenasiivous varsinkin, niin on helpottanut, että kyllä meillä parisuhdekin on huomattavasti lepposampaa. Meillä jatkuu siivoukset. Mä saan tästä niin paljon enemmän, niin se on hyvä.